Akkalin paineistaa. Ei rikettä tuosta. Kyllä, sieltä se rike löytyykin. Vähän aikaa kestää. Tällä tuttu pelaaja, kun täältä tulee ensimmäinen maali. Kyllä vain, Ermir Sukka löytää oikeasta laidasta syöttöväylän sinne maalin edustalle ja Tuomas Halinen laittaa pallon maaliin ensimmäisen kerran tässä ottelussa. Sieltä tulee Ermir Sukalta. Loistava syöttö. Löytää Al-Shemarin. Al-Shemari kääntää! Upea maali! Vilho Akkalin löytää keskustasta Al-Shemari ja Al-Shemari. Upea kääntö ja pallo voimalla ohi Valon Gerkshalia ja EBK on aloittanut tämän ottelun vahvasti. Gerkshaili avaa vasemmalle. Nyt tulee loistava hyökkäys sieltä Kosovolta. Valon Gerkshaili avaa vasemmalle. Sieltä löytyy numerolla 11 Bujar Ahmeti, joka löytää myös keskustasta. EBK vasta hyökkäys, mutta tämä kääntyy nyt toiseen suuntaan. Ferrati, Abdelkarim Hadouti. Loistava liukotaklaus. Ja pallo päädystä yli. Hieman siinä Kosovo-pelaajat huutelee mahdollista rikettä. Siinä nimittäin 2 pelaajaa tulee samaan aikaan siihen. Ja nyt saadaan Musaci vasemmalla syöttö keskustaa. Musaci kakkospallo. Veto lähtee. Pallo jää pyörimään siihen. Hadouti edessä. Siellä on Akkalin edessä ja Pulkkinen. Martin Kaur pallossa. Hakee halista tähän väliin Musliu, Musaci, nyt on tilaa ja Albion Musaci tasoittaa tämän ottelun 2-2. Vaikea syöttö laitaan, mistä Halinen ei palloa saa ja nopeasti Kosovo kääntää. Albion Musaci 10 maalia viime kaudella ykkösliigassa ja maalivirhe jatkuu myöskin. Kääntö, Pulkkinen torjuu. Ja nyt mennään toiseen suuntaan. Plana löytää syötön Sukalle, Gerkshaili vastaa ja hienosti tuleekin. Ja nyt kuuluu taputusta koko Opimäen liikuntahallista. Gerkshaili ilmeisesti siinä hieman loukkaa itseensä tuosta vastaan tulossa, mutta erittäin upea. Pallo on Akkalilla UK. Gerkshaililta upea torjunta ja nyt pelataan tilanteen ulkopuolelta sitten. Lamur Ibrahimi kaataa siinä Al-Shemarin. Tuomari antaa nyt luvan. Sukka. Painava laukaus, Gerkshaili torjuu ja pallo päädystä yli. EBK:lle tuosta 5. kulmapotku heti perän jälkeen. Ei onnistu Ermir Suka tuossa rangaistuspotkussa. Akkalin laukoo. Terve laukaus kohti yläkulmaa. Voka. Pulkkinen vastaa. Voka laukoo. Ja Pulkkinen on reikäjuustoa tämän vedon edessä. EBK 2, KF Kosova 3. Plana. Plana kaadetaan. Ja kyllä toisen puolen tuomari tästä viheltää rikkeen. Ja täten KF Kosovalle 4. rike. Kaur työntää siitä. Ja nyt 2 pelaajaa siellä KF Kosovan puolelta. Ensimmäistä torjuuko toisen? Pallon takana Alba Ferrati, hänellä 1 maali jo tänään. Ferrati laukoo, Pulkkinen torjuu toisen loistava tuplaseevi Henrik Pulkkiselta. Peli jatkuu. Ferrati hakee sinne keskustaan, Muslio. Nyt kääntyy toisen suuntaan Plana. Nyt on paha 3-1 peräti Exxon Ibrahimi. Ei löydä takaa. Loistava paikka. Mustafa tekee maalin ja EBK 3-3. Ibrahim Mustafa ja on upea tuuletus myöskin Ibrahim Mustafalta tuosta tilanteesta. Loistava riisto siitä Ibrahim Mustafalta ja kentälle sama salti Plana pallon takana. Loistava syöttö, Altin Plana löytää Ibrahim Mustafa ja jälleen tuo jousipyssytuuletus. Se on 3. kerta ja katsokaa. Siellä putsaillaan kengät vielä päälle. Ibrahim Mustafalta toinen maali tähän otteluun. EBK menee 4-3 johtoon. Altti Planalta oivaltava syöttö kulmalta. Suoraan Ibrahim Mustafa jalka ja Sarake parempalta tulee näyttämään nyt Mustafa rikkoo Albion Musacia. Ja Mustafalle nousee tästä myöskin EBK:n 3. kortti. Katsotaan tilanne tuosta hidastuksesta. Mustafa siinä menettää pallohallinnan Albion Musacille ja Musaci kaatuu siinä, kun Mustafa häntä repii ja rikkoo. Hyvin suojaa kuitenkin Mubarek Musliu ja suojaa edelleen ja hienosti tulee loppuun asti ja tuosta
Altiplano rikkoo ja se on 5. rike. EBK-penkki ei pidä tuosta näkemästä 5 rikettä jo kasassa tässä kohtaa. Plana edelleen suu käy ja pitkään siinä taisteli Musliu. Ja hän kyllä hommaa tämän rikkeen loistavasti. Hieno kääntö Abdulle. Mitä keksi Abdulle? Hyvin kääntyilee. Laukauskin lähtee kerran. Laukoo, Pulkkinen torjuu. Vastahyökkäys. Akkalin Hadouti. Tuleeko maali? Ei tule. Ja siinä lanataan sitten Gerkshaili Musacin ja Hadoutin toimesta maahan. Abdulle, Plana. Pallo altuu ja Plana laukaisee. Upea veto. Abdulle antaa kulman siihen Altiplanalle. Ja Altiplanalta aivan huikea ensimmäinen kosketus itselle eteen ja kova veto ohi valon Gerkshailin ja Altiplana laittaa EBK:n 5-3 johtoon. Katsokaa tuo ensimmäinen tatsi, kun hän sieltä tulee ja Hadouti nyt kova paine siellä Bushar Ahmetilla ja oletettavaa on, että tästä Kosovolle rike. Katsotaan tuomariston. Hadoutille nousee tuosta keltainen. Hän ottaa tietysti tilanteen jälkeen pallon omiin käsiinsä. Kun maaleja syntyy 10. Plana. Nyt roikutaan Planan toivesta kyllä Musacin paidassa kiinni. Ei rikettä heti, mutta kyllä sieltä loppupeleissä myöskin tulee. Altiplana rikko. Ja siitä nousee Planalle keltainen, joka on hänen toinen keltainen korttinsa, ja Altiplana lentää tästä ottelusta nyt pihalle. Pitkään hän roikkui siinä Musacin paidassa kiinni ja tuo viimeinen rike on sitten. Tästä nähdään, se on pitkiä sekunteja kun Musacin paitaa revitään ja Mustafa käteen osuu, mutta tuomaristo, no nyt menee. Meneekö jopa ehkä hieman huutoon tuossa tilanteessa, en ole ihan varma, nimittäin tuomari ei alun perin vihellä tuosta yhtään mitään, mutta kun huutoa alkaa kuulumaan, niin sitten yhtäkkiä pilli olikin suussa. En ota siihen enempää kantaa, mutta tietysti onhan tuo rikkeen arvoinen. No en tiedä, Mustafalla on käsi siinä mielestäni ihan luonnollisessa asennossa kaatuessaan. No, tuomarit tuomaroi. Annetaan tämän mennä ohitse. Ja nyt selän taakse. Mitä keksii Ahmeti? Ahmeti laukoo ja laukoo pallon ylänurkkaan. 5-5 on tämä ottelu. Ja tämä toinen jakso on kyllä ollut momentumia momentumin perään. Rajapotkulla. Ja nyt nousee Mustafalle toinen keltainen. Nyt se tekee se jostain tyhmästä huudosta ja Mustafa jälleen siellä. Nyt Mustafa kannattaisi lähteä äkkiä pois, nimittäin tästä saattaa pelikieltoakin. Mustafa ottaa nyt huudosta toisen keltaisen korttinsa ja nyt hajoaa hieman kasetti jopa EBK:lla. Mustafa toinen EPK:n pelaajista, joka lentää nyt tässä ottelussa pihalle. Upea ottelu tähän asti Ibrahim Mustafalta, jolle 2 maalia oli tilastoissa. Nyt 2 keltaista ja hän pihalle tästä ottelusta. Hienot jouskarituuletukset vaihtuu ulosajoon ja tämä tilanne pelataan sitten vajaalla. Voka. Ibrahimi. Voka nyt pyörittää vajaalla niin sanottuna ylivoimalla Kosovo-palloa tuossa triangelin ympärillä. Nyt löytyy Voka sieltä Pulkkiselta, upea torjunta. Akkalin. Aivan Voka ja Pulkkinen torjuu, jälleen tulee ja nyt Albion Musaci pistää Kosovon 6-5 johtoon. Näin tuo ylivoima pelaa loppupeleissä tarpeeksi, kun sinne vetoa pistää maalille ja kova kannustus löytyy myöskin täältä katsomosta. Musaci 2-1 ja Kosovo voittaa tämän ottelun lopulta
lukemin 5-6. Uskallan sanoa, että jossain kohtaa jo mietin, että onko tässä EBK:n kauden toinen voitto, mutta nuo punaiset kortit oli ehkä tänään se akilleen kantapää, minkä takia EBK ei kuitenkaan tuota voittoa pystynyt itselleen ottamaan. KF Kosovo jo nousee nyt sarjataulukossa sijalle 2. Ja EBK jatkaa matkaansa sitten tuolla sarjan viimeisellä sijalla.